tunteita yleensäkin, kun tässä toki aika lähellä ollaan vielä niinku niitä, että tässä kuitenkin viime kauteen vähän niinku pelit meni säppiin ainakin toistaiseksi, että no aika näyttää ne jutut myöhemmin, mutta joo, hyvä jengi niillä on tälläkin kaudella, että siellä on uusia hyviä jäjiä, että tullut ja alkukausi on vähän ollut semmoista, on sattunut vähän heikkoakin pelejä niin kuin yllättävänkin paljon, mutta sitten taas on ollut tosi hyviäkin pelejä, varsinkin viime aikoina, tai tosiaan ennen joulutaukoa, niin siinä oli hyviä voittoja, klassikkin ne taisi voittaa ja muutama muu, että kyllä ne on parantanut ja tulee parantaa ihan varmasti, että siellä on hyvä nippu kasassa. No joo, kyllä herättää aika hienoja fiiliksiä, että on kyllä hienoa katsoa, että siitäkin kun itse on lähtenyt sieltä, oliko nelosdivarista, lähin silloin Hämeenlinnaan, Karo Kuussari kysyi Trackersiin, niin siinä on aika paljon tapahtunut asioita silläkin väliin, että olihan siellä jo silloin mun mielestä semmoinen nousukiito ja hyvä semmoinen niin kuin fiilis koko ajan siinä jutussa ja hyviä pelaajia jo silloin, että sieltä vuosi kerrallaan ne on tullut ja kohti kärkeä ja kyllä niin kuin siis huikea touhu nyt kuitenkin divarin kärjessä että, ja sitten kapissa näin pitkälle, että hieno katsoa kasvattajaseuran toimintaa, että siellä koko kylä on messissä aika hyviä pelaajia, lammilaisia siitä lähikunnista ja hyvät coachit, niin on se mukava se on seurata. No joo, siellä nyt on hyvin jätkiä tietysti molemmissa ryhmissä ja no sanotaan Lammilta, niin kyllä mä Hätösen Heikin sanon kuitenkin, että sen kanssa itse pelannut jo Lammilla aikanaan ja pelattu samassa ketjussa silloin, että siinä on kuitenkin semmoinen liideri ja sitten totta kai kainulaiset siellä aika tuho on tehnyt ja sitten, no joo, se Vileni Henri kanssa, minkä kanssa on pelattu aikanaan, niin sitä voi katsoa sitä jätkää, kuinka se painaa joukkueen eteen peittopeliin ja painaa kovaa menee, että onhan sielläkin hyviä jäjiä, monia. Sitten no viikkareista, siellä nyt on hyviä ystäviä paljon kanssa, että sieltäkin voisi luetella ihan ketä vaan siellä pystyy ratkoa, mutta kyllä siellä varmaan Kailialan Miklu ja tämmöiset aika hyvin ratkoa ja Stenvorsin Lauri pelaa fyysisesti hyvää peliä ja sitten tietysti vanhat ketjukaverit Forsteinin Haba ja Järven Mikke, niin kyllä ne kovia ja tietysti Tiitun Tero ja no niin, voisi luetella vähän kans kaikki sieltä, että siinä nyt jotain näitä nimiä. Ja tietysti sanottava, että veskarit taitaa olla molemmilla aika hyviä, että sekin on mielenkiintoinen seurattava. Joo, se on vaikea tietysti sanoa. Aika huonosti noin veikkaukset yleensä itsellä menee, mutta joo, aika tasaisesti. Mä luulen, että se on kuitenkin, että LASP pitää hyvin, että se on aika varmaan vaiherikas siinä tapahtuu. Luulen, että tulee maaleja paljon, mutta sitten mä luulen, että viikkarit kuitenkin sen lopussa sitten rutiinilla muutamalla maalilla hoitaa, mutta nämä on kovia peleitä ja kannattaa tulla katsoa ja nähdä se huuma. No niin, Juho Järvinen loppiaisena. Pelataan Vikingit LASPi Suomen Cupin välierää. Tullaanko Juho Järvinen vielä näkemään jommankumman näiden joukkueiden paidassa vielä tulevaisuudessa? No joo, mä luulen, että tuossa jossain vaiheessa tulee Salibändin mediasta juttu tästä muunkin, kun ei ole oltu nyt kentillä. Että no hei, sitä ikinä tiedä, mutta toistaiseksi nyt ollaan pois ja joo, ei tiedä, että ikinä ei tiedä mitä tapahtuu, mutta siinä on kaksi hienoa seuraa kuitenkin.